Hyvää ystävänpäivää iltaa kaikki elokuvan ystävät ja sinne päin. Niin nyt sitten, tää on sitten katsottu. Tämä ensimmäinen CD on sitten tästä osasta. Tämä ensimmäinen, onko näitä enemmänkin näitä CD:itä, mutta tää on ainakin 3 osaa on katsottu tästä Tapu Isämaan sarjasta. Näitä pitäisi olla 8, mutta tässä on vain 3, 4, 5, 6, 7, 8. Niitä pitäisi olla vielä lisää tässä, jos mä oikein tästä katsoin, että onko tässä yksi viihteen vuosisadan 80-luvun viihteen huipputekijät on mistä sarja eteen, missä tässä sanotaan, missä tässä sanotaan, montako jaksoa näitä kaiken kaikkiaan on. Mä katson nyt, mistä mä lukasin, että näitä olisi 8 osaa. Katsotaan, mistä mä lukasin, että onko näitä 8 osaa vai montako osaa näitä sitten. Kyllä, Osamaan 1 DVD, Osamaan osa 3, DVD, Isämaan osa 4, Osama 6, osa 7, osa 8. Kyllä näitä 7, tässä on niin kuin ykkös-CD:ssä on 3. Sitten on kakkos-DVD, osa 4, osa 5, osa 6, osa 7, osa 8. Kyllä näitä 8 osaa. Kyllä näitä 8 osaa on, mutta minulla on vain 3 osaa, vain 3 osaa. Täällä on vain 1. Minulla vain on tässä, näitä on 8 osaa, ja minulla vain on sitten 1 levyke täällä on. Ensimmäinen levyke on, ja 8 osaa näitä olikin tässä sitten. Joo, nyt tämä Tapun Isänmaan 3 osan sarja on nyt katsottu. Ja voin sanoa, että on kyllä hyvä, jos haluaa jotain hyvää viihdettä, niin kuin Kummelin lisäksi tai mikä muun viihteen lisäksi, niin suosittelen katsomaan vähän erilaista viihdettä kuin Bulti Boys tai Manit Boys tai sitten toi, mitä niitä muita sitten on. Niin suosittelen katsomaan Tabu. Suosittelen Isämaan sarjaa, osa. Isämaan sarja, nyt se on katsottu, 1-3 on katsottu sitten. Eli toi esihistoriallinen eloonjäämispommi, kaupungin yössä urbaanisimman showhon, sitten yhteisön elämästä yksinäisyyden autiomaahan on katsottu nyt sitten. Sitten tässä on ekstra poistettuja kohtauksia. Nyt on katsottu tää 3 osaa tästä elokuvasta tai sarjasta. Näin, mutta se on nyt katsottu sitten se. Oikein hyvää ystävänpäivän illan jatkoa teille kaikille elokuvan ystäville. Ja katsotaan taas, mitä elokuvaa sitten voisi katsoa joku toinen kerta sitten. Ja mä rupeen vähän pölyjä pyyhkimään, mutta ei tässä mitään. Oikein mukavaa. Oli hyvin toteutettu tämä 3. osakin. Tässä oli hyviä juttuja tässä 3. osassa. Tässä nähtiin, meinaan poliisiauto saappi. Ja sitten siinä oli muitakin hyviä näyttelijöitä ja hyvin oli 3. osa toteutettu. 5/5. Nyt sarja on katsottu ja lisää pitäisi jostain suoraankin. Mut joo, semmoista. Ei muuta kuin oikein mukavaa ystävänpäivän illan jatkoa. Elokuvan ystävät näihin kuviin ja tunnelmiin. Suosittelen katsomaan sarjaa. Jos sä näkee, niin